Juhannusta se puskee päälle, nukkumaankaan ei päässä. Tervetuloa mukaan jälleen kerran. Täällä sitä ollaan, yö painaa. Lainaa ei anna, mutta siis, joo. Tervetuloa mukaan Peräjärvelle ja oikein hyvää juhannusta teistä jokaiselle. Jokaiselle toivottavasti on alkanut ihan mukavasti. Mukavasti nyt näin kuin perjantai, että huomannakin jaksatte vielä juhlistaa. Mitäs me tänään tehdään? No kuulkaa. Pistetään tuosta nyt pösek vanteet ja tarvii varmaan sitä pemariakin lähteä kattelemaan, joko se olisi valmis. Kun pääsis vaan nukkuu vielä pariksi tunniksi, niin helpottaisi. Toisaalta taas, tarvinko meidän nukkuakaan? Hyvinhän tässä on levätty, mutta kun auto talliin vaan ja renkaita vaihtamaan. Mikäs vaihde täällä on sisällä? Eihän siellä on. No. Kokeillaan N-llä liikuskelisiko se johonkin suuntaan. No kyllähän se vähän liikkuu näin. Tai hyvin vähän. Kai mä nyt ne työkalut otin fleetarin luota, kun ohi ajoin. Ois vähän parempi. Ootteko te täällä? Annan. Niin. Tunkkikin on tossa, joten... Ei muuta kuin tähdet alle, se oli hyvin yksimielinen. No, oli siellä muutama BBS-fani, mutta tähdet menee pösöön alle. Vielä kun näkis vaan vähän enemmän, niin tää olisi paljon mukavempaa hommaa. Aha, no sehän nousi. Sai Siro. Okay. Ei ole ihan niin pientä tarjolla kyllä nyt, mutta... Mikäs homma tässä nyt on? Pystytkö mä vaan... Tämä on kyllä outoa settiä kieltämättä, mutta... Eikä mä vaihdetakaan vanteita tähän. No. Mitä helvettiä? Noni. Nehän on 14. Melkein iski jo paniikki. Täytyy ihan video katsoa. Jonkun toisen tubettajan video, että mitä kokoa tää niin on. Kiitos vaan. Pam. Tähtiä alle. Lähes nyt väkäsit. Tunkataan lisää. Joku lähtee irti. Älä sä lähde sitten irti. Otetaan toiselta puolen edestä. Kun täystään syystä nousee tällään eikä kylkiä. En tiedä mikä juttu. Saadaan ainakin uudet vanteet alla. Thank you. Bye, bitch. Menee kuin isi äiti. Noin. Että persettä vielä. Nousee koko perse kerralla. Näköjää. Melkoinen tapaus. Noin, ja vielä yksi. Siitä on panier tuning.
Ja kyllä, siitä semmoista sinne ja... Noin, se pääsee tän sunnuntai kuluttelemaan veke tästä. En tiedä kyllä vielä millä, mutta kyllä se tosta kuuluu hyvinkin äkkiä. Kun pistetään kulumaan. No netto! Netto, hyvä Feevis. No niin. Ah, kyllä tulee komea. No on ihan viimeisen päälle meinaa. No niin. Nyt sitten sunnuntaita kuluttelee poispäin. Miten se tehdään? No. Peli ei tykän tästä mun ajan kuluttamista vastani. Kaatu koko baska. Toivottavasti ne nyt lähtee sitä uudestaan. No pitää kai sitä aikaa jotenkin muuten sit kuluttaa. Käydään vielä kai sen, josko en omies täällä istuskelis avaimien kanssa viipästenee. Istuuhan se täällä. Istuu. Tää juopon deros. Noni. Paas mulle avaimia vaan. Mitä sä siihen nyt? Jos sä haluat, että mä pissaan sun suuhun, niin pyydä vaan. Anna vaan nyt jotain avainta. Mä olis sun aika vähän noit veroi maksellu. Noin niinku paljonkohan. Noin niinku en yhtään. Joo, se on kyllä paha. No voin mä sen ottaa, kun noin kiltisti pyydät ne. Extra, joo. No niin, kiitos. Sä hajosiko? Onko se paskalaitoksella nyt? Pidemmäks aikaa. Ei tarvitse mennä enää eikä ollenkaan. Nyt mä enää mennä töihin enää. Enomies on kyllä viimeisen päälle oikein enomies. Joo, kiitos. Arvostan suuresti tätä uhrausta, jonka teit mun puolesta, että pistit mut hommiin. Kiitos siitä Enolle oikein paljon. Miltä meidän puukuorma näyttää täällä? Varmaan aika heikolta, kun mä muistaakseni jos sitä tehnyt. Joo ei, täällä on täällä vähän tehty. No mulla on nyt hyvää aikaa tehdä sitten vähän puita tässä samalla. Noin, nyt on niitäkin taas vähän tehty, niin ovat sitten valmiina. Valmiina kun tarvitsee. Tuo juoppo se vaan norkoilee siinä. Siinä vaan makavaa. Mitä sitten tehtäisiin? No sitä aikaahan tässä on yritetty saada kulumaan. Tahaha, tadatattaa. Oi kun sais jo juhannuskalia. Ai kuijaan ottaa. Lauleskelen tässä saatana, kun muutakaan hommaa ei olekaan. Otetaas tosta tommonen pikku oikkari sinne fleetarille, niin... Kattellaan nyt mitä täällä tarvii tehdä, sen mä muistan, että tää oli irti, mut mulla on hyvin ikävä tunne siitä, että myös syöttöputki on irti. Keijolla, ytveemassia. Onko syöttötorvi täällä? Oh! Jaa, noista mitä. Minkähän kokoinen se voisi olla muuta? Jos heittää 10, niin onko lähellä? 11. No oli se aika lähellä. Aika hyvin hatusta heitetty, jos tänne saisi täältä ajamalla himaa vaikka. Olisi aika jees. 1, 2. Yllättääkö tonne? No helposti.
Helposti ton yllättähän sinnekin, kun on näin pitkä kaveri kyseessä. Tossa näkyy yksi. Tuolla toinen. Monellakohan tää onkin sitten. Tai pitäis ollakin. Ei yhtään muista tämmösiä. Ei niinku pätkääkään, ei mitään muistikuvaa. Siellä olisiko siinä nyt 7 laitettu kiinni? Olisko? No enempääkään ei löydy. Nyt tässä on se kohtalo hetken, lähteekö tää vehje käyntiin ylipäätänsäkkä. Mites toi akku? No eihän se oo satana akkuakaan. Mukana täällä vai onko se kotona laturissa? Kotona laturissa totta kai. Joo. Baram. Nyt kun hyppäät sinne johonkin vielä kiinni, niin aika jeba. Jos et tää lähde käyntiin jätkä, niin mun juhannus on pilalla. Kai mä nyt vielä alkoon kerkeen, mutta kuitenkin. No niin, mitäs nyt sanot? Sanokko, että kiitos oikein paljon, kun ostit mulle uuden tuulilasin ja kiitos, kun oot pitänyt musta niin hyvää huolta, vai näytätkö keskisormea? Bensaa on. Tähän käyntiin pitäis lähteä. Startti on. Bensa on startti on, silloin vika on kipinässä. Lyhyellä matikalla. Noita ei saa ostettua täältä. Noita oil filtreitä, kun mä luon tuo. Virran jakaja. Olisiko se hajonnut? Voiko se, onko se edes hajoava osa? Onko sulla uutta mulle täällä? Mikä oli? Ilmeisesti tää ei oo hajoava osa. Ai, täällä on noin pemari. En mä korjaa mopoja. Pidäkkää, että ei homma. Kyllä se varmaan auto on. Mä katsoin, että se on mopo ensin. Joo. Sori, ei mitään. Se on nyt rikki sitten. En mä nyt mitään muuta keksi. Tulopat, joo, no tuskin ne nyt ulos ajossa ajoo. Ja öljyä. Me ei mitään ongelmaa. No sehän nyt myrkyn lykkäs. Mä käytän tulpat irti ja auki. Mitäs sitten sanoo? Ei tää oo se, mitä mun juhannus piti mennä. Mun piti ajalla juhannus hienolla pemarilla ja iskee naisia, mutta ei vittu, pemari on rikki ja käsihommaks meni. Käsihommikshan se meni. Mihinkäs vittuun se yks katos? Ossahan se. Poli ottaa suoraan silmiin meikäläistä. Tosiaan en mä nyt mitään muuta keksi tästä. Onks tässä bensapumppu jossain? En mä keksi mikä vittu tässä on hajalla. Mä ei jätkättiä. Paskan möivät. Kokeillaan nyt kerran vielä. En mä kokeillakaan enää kertaakaan. Vitun paska. Vitun.
tapahtuu. Kiitos kun kattelitte. Muistakaa tykätä. Toivottavasti teillä on hei mahtava juhannus. Jos menette vesille, aina liivit päälle. Pidä huoli, että kavereillakin on liivit päällä. Niin edelleen, niin edelleen. Syökää hyvin. Juokaa hyvin. Tää liivi pelaa. BMW on paska-auto. Se on moro.